Pirkanmaan maakunnan, uuden maakunnan poliittista järjestelmää rakennetaan vähän uudella tavalla, eli halutaan myös niin kuin erilainen poliittinen ohjausmalli kuin perinteisissä kunnissa. Me ollaan valittu tämmöinen valmistelevan valiokunnan malli, jossa olisi 4 valiokuntaa, jotka valmistelisivat asioita maakuntahallitukselle ja maakuntahallitus edelleen valtuustolle. Tänään käsiteltiin poliittisessa ohjausryhmässä sitä, mikä näiden valiokuntien juridinen luonne on, ja päädyimme siihen, että valiokunnat työskentelevät ennen hallitusta, eli antavat panoksensa valmistelun varhaisessa vaiheessa asioiden hoitamiseen ja hallitus edelleen sitten, vaikka ei ole sidottu siihen valiokunnan muistioon, mutta vahvassa poliittisessa ohjauksessa vie asioita siihen suuntaan, mitä valiokunta on esittänyt. Eli pyritään tämmöiseen osallistavaan varhaisessa vaiheessa päätöksenteon ja asiantuntemuksen yhdistävään poliittiseen ohjaukseen täällä Pirkanmaan uudessa maakunnassa.